jolla on ateljee Loviisassa. Elina Sorainen asui 7 vuotta Iranissa ja vietti 5 vuotta Sistan Baluchistanin maakunnassa lähellä Pakistanin rajaa. Ja hän asui siellä sellaisessa kylässä kuin Kalpurgan. Ja Kalpurganin kylässä oli 2 iäkästä rouvaa, jotka enää osasi ja taitoi vanhan keramiikkaruukun teon menetelmällä, joka on 3000 vuotta vanha. Eli sellaisella tekniikalla, jolla ei vielä edes käytetty reijaustyöllään. Ja 3000 vuotta vanha tekniikka oli tavallaan vaipua unholaan näiden 2 iäkkään rouvan myötä, jolloin Elina Sorainen päätti, että häntä järjestää työpajoja kylän tytöille. Työ on hyvin pikkutarkkaa ja aikaa vievää ja vaikeaa, ja sen vuoksi niin ne on lähinnä tytöt, jotka sitä harrastaa. Ja tällä hetkellä siellä on 200-300 nuorta tyttöä, jotka edelleen taitaa tämän vanhan tekniikan. Ja nämä ruukut on uusia, mutta toi koristeet, symbolit on kaikki 3000 vuotta vanhoja ja myös se tekniikka, millä ruukut on tehty. Eli siinä mielessä niin Elina Sorainen on tehnyt aivan valtavan merkittävän työn keramiikkataiteen alalla Iranin vanhan taiteen uudelleen elvyttämiseksi. Toinen tärkeä nainen, joka usein tulee Suomi-Iran suhteessa esille, on lintutieteilijä, biologi Ellen Vuosalo. Ellen Vuosalo asui Kaspian meren rannalla. Hän muutti Iranin 40 vuotta sitten. Tuli tänne luonnon perässä, koska hän tiesi, että Iranissa on paljon koskematonta luontoa. Ja Ellen oli laati ensimmäisen tieteellisen luettelon Persianlahden koralleista 5 kielellä. Ja sen jälkeen tietenkin Ellen löysi täältä avipuolison, iranlaisen miehen, ja heille syntyi lapsia. Sitten avipuolison kuoli, mutta Ellen asuu edelleen Kaspianmeren rannalla ja tekee työtä lintujen ja luonnon suojelemiseksi. Ja tunnettu, hyvin arvostettu suomalainen henkilö Iranissa. Ja ehkä kolmas nainen, joka on tärkeä silta, ollut politiikan alalla enemmänkin europarlamentaarikko Tarja Kruunberg, joka ollessaan Euroopan parlamentissa johti Euroopan parlamentin Iran-ystävyysryhmää. Ja oli juuri se henkilö, joka ensimmäiseksi toi tänne Euroopan parlamentaarikot viime vuonna vierailulle suurin piirtein samoihin aikoihin. Oli juuri Lucian päivän aatto ja Tarja Kruunberg tuo tärkeät europarlamentaarikot Iranin vierailuita oli monta vuotta odoteltu. Ja kun Tarja Kruunberg tulee, tässä tulee sitten ihan oikea Lucianeita, joka tuo valoa. Ja siitä sitten lähti oikeastaan tänne EUn ja Iranin vuoropuhelu vähän uudelleen käyntiin. Suomalaiset naiset on uurtaneet uraa monella